ピンカラギで逃げられてまた来てほい。チンジロゲのツンツルゲは地蔵さんの毛。またニコシャンシャンシャン丸めてほい。背中で背中で百日帰りの道がわからない。トッピンカラギで逃げられてまた来てほい。チンジロゲのツンツルゲは地蔵さんの毛。またニコシャンシャンシャン丸めてほい。背中で背中で百日帰りの道がわからない。Edon kaupungin keskustassa oli kerran suuri kauppahuone nimeltä Umemaruai. Kauppahuoneen omisti rikas ja mahtava rouva. Liikkeen asiakkaille hän oli mielenkiintoinen, mutta alaisilleen kova ja armoton. Yksi talon palvelijoista oli tyttö nimeltä Ume. Hän oli reipas ja työteliäs ja liikkui ripeästi askareissaan. Reipas ja ripeä hän sai ollakin, sillä hän oli kaikkien käskyläinen. Yhtä mittaa häntä komennettiin tekemään milloin sitä ja milloin tätä. Ume oli jo 18-vuotias ja hän alkoi jo haaveilla omasta kullasta. Mutta pojat eivät huomanneet Umeen hyväluontoisuutta ja ahkeruutta, vaan he pilkkasivat häntä ja nauroivat hänelle. Ei Ume sitä pahakseen pannut. Hän vastasi poikien kokkapuheisiin samalla mitalla ja nauraa he läytti päälle. Ume oli hyvin arkipäiväisen näköinen, voisi sanoa rumaa, ja hän tiesi sen oikein hyvin itsekin. Mutta kiltti hän oli, eikä hän tehnyt pahaa maan matosellakaan. Eräänä kuumana kesäpäivänä Ume oli kastelemassa nurmikkoa, kun ohi kulki kerjäläinen. Mies tuli Umen luo ja pyysi vettä. Ume sääli uupuneen näköistä rääsyläistä ja oli jo ojentamassa tälle juotavaa. Mutta talon rouva oli huomannut tapauksen ja kielsi kiukkuisesti Umea antamasta miehelle mitään. Jos kerjäläiselle antaa kerran, saa olla aina antamassa. Ties mitä hän haluaa seuraavalla kerralla, rouva äyskäisi. Jos hän nyt pyytää vettä, niin ensi kerralla hän pyytää ruokaa. Rouva otti vesiastian ja roiskaisi sen sisällön kerjäläisen päälle. Hän kielsi Umea vasta edes kuuntelemasta kerjäläisiä. Umen tuli oikein paha olla, kun hän ajatteli janoissaan raahustavaa kerjäläistä. Hän päätti auttaa miestä. Hän haki keittiöstä vesikupin ja riisikakkuja ja meni sivuovelle. Kun kerjäläinen kulki ohi, hän ojensi tälle vettä. Mies joi ahneesti. Mies kiitti kauniisti Umea ja aikoi lähteä jatkamaan matkaansa. Silloin Ume ojensi hänelle riisikakut. Mies katsoi epäuskoisen näköisenä Umea ja kakkuja ja kyyneleet kihosivat hänen silmiinsä. Ume
Huume kehotti uudelleen miestä syömään. Syötyä mies halusi antaa Uumelle vastalahjaksi pyyhkeensä. Uume katseli epäröiden likaista pyyhettä, mutta otti sen kuitenkin vastaan, ettei mies pahastuisi. Seuraavana yönä Uume näki hyvin merkillistä unta. Armon Jumala ilmestyi unessa hänelle ja siveli hänen kasvojaan. Herätessään Uumesta tuntui, että jotain merkillistä oli tapahtunut. Jospa Jumalatar olikin tehnyt hänet kauniiksi. Iloisen aavistuksen vallassa Uume kiirehti kaivolle katsoakseen kuvansa veden pinnasta. Suuri oli hänen pettymyksensä, kun veden pinnasta katsoivat hänen kasvonsa yhtä rumine ja arkipäiväisenä kuin ennenkin. Pettymyksen kyyneleet nousivat Uumen silmiin ja hän pillahti haikeaan itkuun. Hän itki kauan pahaa mieltään ja pettymystään ja ihmisten tylyyttä. Aikansa itkettyään Uume pesi kasvonsa. Askareet odottivat, ei ollut aikaa jäädä suremaan. Kauppahuoneen palkolliset tulivat työhön ja huutelivat ohimennessään pilkkasanoja tyttöparalle. Uume ei pystynyt vastaamaan heille samalla mitalla, sillä kyynelet valuivat yhä virtanaan hänen silmistään. Lopulta hän otti hihastaan kerjäläisen antaman pyyhkeen ja pyyhki siihen kasvonsa. Palkolliset pilkkasivat häntä. Älä hankaa naamaasi niin kovasti, nahka lähtee. Mutta silloin miehet huomasivat, että jotain erikoista oli tapahtunut. Uumen kasvot olivat muuttuneet. Perunanenä, pienet tihrusilmät ja leveä suu olivat poissa. Ja tilalle olivat ilmestyneet tähtisilmät. Suora nenä ja soma suppusuu. Juoksupoika ryntäsi hakemaan talon rouvaa. Tämä tuli paikalle uteliaana. Mitä ihmettä palkolliset nyt olivat keksineet? Nähdessään Uumen hän tuskin tunsi piikatyttöään. Tuhkimusta oli tullut prinsessa. Uume kertoi pyyhkineensä kasvonsa kerjäläisen antamaan pyyhkeeseen ja silloin muutos oli tapahtunut. Rouva tuli miettiväiseksi. Hän hipaisi kasvojaan, joissa kuihtumisen merkit olivat jo näkyvissä. Ehkäpä hänenkin pitäisi. Seuraavana päivänä rouva kutsui komeaan talonsa kaikki kerjäläiset ja rujot ja rammat, pani pöydät koreiksi, syötti ja juotti parasta, mitä talosta löytyi. Juhla jatkui koko yön. Kun kerjäläiset aamulla poistuivat, rouva pyysi jokaiselta pyyhkeen palkaksi kestityksestä.
Pihalle kertyikin iso kasa pyyhkeitä, toinen toistaan likaisempia ja risaisempia. Rouva vähän inhotti, mutta hätä ei lue lakia. Hän alkoi kokeilla pyyhkeitä ja pyyhki niillä kasvojaan, mutta ihmettä ei tapahtunut. Rouvan kasvot tulivat vain yhä likaisimmiksi. Lopulta oli jäljellä vain yksi pyyhe. Se varmaan auttaisi, olihan se niin likainenkin, rouva tuumi. Hän pyyhki kasvonsa viimeisellä pyyhkeellä ja katsoi samalla peiliin. Peilistä katsoi hevosen naama. Hevoseksi muuttunut rouva laukkasi pois talostaan ja koko kaupungista, ja Ume jäi emännöimään taloa. Sen pituinen se.